Lahtisen Timo Keudon Saarenkartanon metsäopetuksesta semifinaalikoordinaattorina metsäkoneen käytön lajissa. Tehtävinä on täällä olevat koneellinen kuormatraktorityöskentely, myös simulaattoritehtävä löytyy ja teoriatehtävä. Kilpailupaikkoina on myös Ähtäri, Mikkeli ja Kajaani. Tietysti oma jännityksensä kilpailutilanteessa näkyy kilpailijoiden kesken, mutta saa tietysti omasta osaamisestaan hyvää mittarointia, mutta myös sitä kokemusta itse kilpailusta kautta toiminnasta erilaisissa ympäristöissä. Kilpailijoita oli tämän päivän semifinaaleissa 38 kappaletta.